Hei! Olisiko sinulla hetki aikaa keskustella kanssani kuluneesta vuodesta ja kokoon taittuvasta matkagrillistä? Hyvä! Mennään! No niin. Eli mulla on mukana laavukankaana tällainen Puolan armeijan taisteluparin sadeviitan tai sadeviitta yksi kappale. Jos näitä on kaksi kappaletta eli taistelupari, niin tästä saa sellaisen pienen tiipiteltan tehtyä myös tai kotateltan. Siihen voidaan perehtyä sitten joskus. Mut se mitä nyt tehdään, niin tutustutaan tähän. Eli tää on Ukon UCO:n flat grilli. Ja ei, tää ei oo mikään kaupallinen yhteistyö, ihan itse omalla rahalla ostettu. Ja tällä videolla tullaan vähän sivuamaakin tota kaupallisuusteemaa tossa jossain kohtaa. Mutta tää on tosissaan se Ukon flat grilli, se isompi malli. Niin ruvetaan lyömään tätä kasaa ja katsotaan, millainen peli tää on. Eli tässä on tällainen ihan pätevän oloinen suojalaukku kanvasta. Kestää hyvin. Grilliritillä. Ja tässä tää sit aika lailla onkin. Jalat ristiin ja puita sisään ja se on sitten aika lailla siinä. Sinne tosissaan mahtuu kokonaiset halot kiinni. Mulla on tossa muutama klappi mukana, niin lyödään ne sinne pohjalle ja tehdään siihen kynsitulet päälle ja mulla on eilistä kotona tehtyä artisokkapizzaa mukana, niin lämmitellään sitä tässä samalla ja keitellään pannukahvit ja tosissaan jutellaan tästä kuluneesta vuodesta ja mulla on vähän uusia juttuja ja sellaista, niin käydään niitä läpi. Tänne menee aika hyvin kolme klapia näköjään ja siihen päälle voi sitten kevyemmistä raaka-aineista tehdä sitten nuotiota ja sitten laittaa toi grilliritillä siihen päälle sitten, kun tarvii jotain sitten grillata. Mut mulla on näitä sytykepaloja tässä, niin hakataan niitä tossa vähän pienemmiksi ja laitellaan tulettoon. Eiköhän me noilla saada syttymään toi. Kaivetaan stidit vaan ja raapastaan homma käyntiin.
Noin ikkee. Se mikä tossa nyt heti ensimmäiseen tulee mieleen, niin verrattain noihin mun risukeittimiin mitä mulla on. Eli siihen Bushcraft Essentialsin XL, mikä on se tuupimallin, niin tilaa on paljon enemmän. Sä saat tuohon 3 kokonaista halkoa vaikka kerralla. Ja sit siihen Puskan risukeittimeen, mikä mulla on ehkä eniten ollut nyt viime aikoina käytössä, niin tossa on tilaa vielä enemmän. Ja painokin on suht sama. Tää taisi olla noin 1,5 kiloa ja noin risukeittimet ollut siinä kilon pinnassa. Eli tällaisilla päiväreissuilla ja lyhyillä reissuilla niin erittäin hyvä vaihtoehto kyllä nuotio pohjaksi. Ja se on tosissaan ton reilu 15 senttiä irti tosta maapohjasta, eli on kyllä turvallinen käyttää. Ja sen mitä on kuullut herra Leiniöltä esimerkiksi, hänellä oli käytössä tää yhdellä videolla, niin noin vähän taipuilee noi pellit tossa noin, mutta niin ne nyt on tehnyt siinä Puskan risukeittimessäkin ja ihan toimiva peli se silti on, vaikkakin ne on taipunut. Saranat kuulemma kuitenkin toimii tossa erittäin hyvin. Alright. Nyt keitellään kyllä ensimmäiseksi pannukahvit ennen kuin ruvetaan pizzaa käristelemään. Mut joo, se mikä tulee tähän vuoteen 2021, huikea Keloja luonnosta vuosi ollut kyllä tääkin. Kattelin just tossa aamulla noita tilastoja ja teitä on tänä vuonna melkein se 2000 tullut lisää sinne ruudun toiselle puolelle ja mä oon ihan pirun kiitollinen siitä. On ihan todella makea juttu, että jotenkin sitä on itse aina verrannut tälleen vanhana jääkiekkoilijana, amatöörijääkiekkoilijana. Että jossain mestispeleissä on ollut se tuhansia, ehkä 2000-3000 katsojaa per peli. Ja teitä on jo sen verran siellä ruudun toisella puolella ja yksittäisiä videoita katsottu kaksin tai kolmin kerroinkin. Se on jotenkin hieno juttu. Olen erittäin kiitollinen just sun läsnäolosta. Se on mulle todella tärkeä juttu. Ja sit mä oon vähän funtsinut nyt, niin kuin sanoin, että puhutaan jos pystytään, kun tätä savua tulee. Niin, tosta kaupallisuudesta ja yhteisöllisyydestä ja ne kaikki vähän sekoittuu sellaiseksi kokonaiseksi hommaksi tässä näin, vaikea ehkä koostaa, mutta mä oon vähän miettinyt, että mä en tohon kaupalliseen puoleen sen kummemmin aion lähteä mukaan. Siinä on montakin pointtia, miksi ei. Et mä oon, no, jokainen näkee, kattoo mua ulkoa päin, niin mulla on kaiken maailman kirpparivarusteita ja mä oon vähän tätä kulutusyhteiskuntaa vastaan monellakin tapaa. Tuotetaan vaan kaiken maailman krääsää. Ja just luin jostain, että yhden teepaidan valmistamiseen menee 2500 litraa vettä. Joka voisi olla jonkun juomavettäkin, mistä kuitenkin juomavedestä jonkun verran on pulaa. Niin vähän on sellaista kulutusyhteiskuntaa vastaan. Ja senkä takia en ehkä tällaisena retkierätupettajana halua olla tukemassa sellaista turhaa kuluttamista ja sellaista. En sano kokonaan ei kaupallisille yhteistöille. Siinä piilee sellainen asia, mitä mä oon kanssa tässä nyt miettinyt, että tää some ja YouTube ja kaiken maailman blogit ja vlogit on aiheuttanut ehkä sen, että yritykset on ymmärtänyt sen, että kuinka hyvää kohdennettua mainosta meidän pienten
sisällöntuottajien tai blogikirjoittajien tai muiden kautta saa sille omalle tuotteelleen. Eli esimerkkinä nyt minä esittelen teille jonkun grillin. Te olette retkeilystä, luonnosta kiinnostuneita, niin se kohdistuu juuri oikealle yleisölle. Ja sitten on jotenkin mun mielestä vähän vääristynyt tää koko homma siinä mielessä, että sit kaikki blogia, kaiken maailman tubettajat ja muut, niin on lähtenyt ehkä siihen mukaan, että sit otetaan kaiken maailman ilmaistuotteita esittelyyn. Se on mennyt vähän sellaiseksi, että firmat ei enää edes ajattelekaan sitä, että siitä mainoksesta joutuisi ihan jotain rahallista korvaustakin maksamaan. Ja mä oon tossa nyt jokusen yhteistyön laittanut sen takia pois. Oon sanonut, että mun aika maksaa jonkun verran. En oo mitään huimia summia pyytänyt, mutta sellaista kohtuullista korvausta siitä mainoksesta ja mun työstä. Niin se on huvittavaa seurata, kun otetaan yhteyttä ja ehdotetaan, että haluatko tehdä yhteistyötä. Ja sitten kun ilmoitetaan, että kyllä, jos siitä sopivan korvauksen saa, niin sitten ei kuulukaan enää mitään. Niin mä oon vähän funtsinut sitä, että mä otan itse yhteyttä niihin firmoihin ja tuotteisiin, mitkä mua kiinnostaa. Ja niistä mahdollisesti on tulossa sitten jotain kaupallisia yhteistöitä, mutta pääsääntöisesti niin kuin nyt tämänkin grillin niin ostin ihan omalla rahalla. Ja tämä Kelojen luonnosta kuitenkin tuottaa noilla mainosrahoilla jonkun verran ja niistä myydyistä vaatteistakin on joitain satasia säästössä. Käytellään niitä näiden tuotteiden ostamiseen ja mä saan kans Pasi El Kärpän sanoi mun sielua vähän säästettyä tässä kaupallisessa maailmassa. Mut se toinen juttu sitten, minkä mä nyt oon uutena tehnyt, niin mä oon lisännyt ton kanavajäsenyyden tohon noin. Eli siitä kun meet Keloja luonnosta kanavalle ja siinä on se tilaa-nappi ja sen vieressä on sellainen liity-nappi, niin sieltä liity-napista pääset sitten sinne kanavajäsenyydelle. Ja mä ajattelin, että mä pidän sen hyvin simppelinä sen kanavajäsenyyden nyt. Ja sehän on käytännössä vaan sitä varten. Se maksaa sen, siinä pystyy eri summia laittamaan, mutta mä laitoin sen 2,99 € kuukaudessa on se Keloja luonnosta -klubin hinta. Ja ajattelin pitää sen tommosena pienenä ja kohtuullisena summana. Ja siinähän nyt on vaan Suomessa sellainen vastikkeeton rahankeruu on kielletty. Ja siinä mä tuotan teille jäsenille eri näistä sisältöä, minkä takia se on mahdollista sitten Suomenkin laissa ja monen muun lain puitteissa toteuttaa. Ja mä ajattelin pitää se nyt simppelinä sen homman ja siinä on alkuun nyt periaatteessa 4 kohtaa, eli kanavajäsenet saa itselleen reissukuulumisia ihan tälleen reissun varrelta, eli kuvia ja kirjoituksia ja sitten noita lyhyitä short-videoita, eli pysytte vähän niin kuin paremmin kärryillä, mitä on tulossa seuraavina viikkoina ja lähiaikoina, kun näette niitä sellaisia reissu kirjoituksia ja kuvia ja videoita. Sitten toisena juttuna, niin ehdottomasti kaikki jäsenet on isossa roolissa tätä kanavaa ja tätä yhteisöllisyyttä, niin varmasti saa paljon huomiota ja sitten jos pidetään enemmän yhteyttä siellä jäsensivun kautta, niin tulee varmaan näillä videoillakin sitten sivuttua niitä aiheita, mitä ollaan hypätelty ja nostettua teitä jäseniä silleen esiin. Ja ihan varmasti jokaiselle jäsenelle vastaan kommentteihin ja viesteihin, eli se yhteydenpito tulee olemaan varmasti aika helppoa ja
vaivatonta sitten meidän välillä. Ja sitten neljäntenä juttuna niin mä ajattelin luoda sellaisen Esan retkivideon suositushomman. Elikkä itse nyt pääasiassa YouTubessa seuraan pelkkää retkeily- ja luontoaiheisia bushcraft-juttuja, niin mä tuun nostamaan aina siellä säännöllisesti, varmaan viikoittain aina jonkun kovan uuden tai vanhan retkivideon. Ja siinä tekis sit hyödytte siitä, että toi YouTuben algoritmi toimii aika lailla jo mun edukseni tässä genressä ja ehdottaa myös paljon kaikkea uusia pieniä kanavia, kenen videoita sit tulee itsekin aina katsottua. Ja sieltä on löytynyt aikamoisia helmiä sieltä seasta. Ja se on sääli, että monet YouTube-kanavat, uudet kanavat, niin jää vähän sinne massan varjoon. Meitäkin alkaa Suomessa meitä retki erä luontotupettajia olla kyllä moneen lähtöön. Ja iso rekka-autollinen on jo porukkaa. Eli siinä missä Alit ja Eetut ja Mehtamikot, kun on aloittanut aikaisemmin, niin ne on ihan eri leveleillään. Ja sit oikeastaan tää meidän oma porukka, elikkä linkataas toi video meidän retkitupe miitistä ja mä kerroin siitä, ketä meidän ryhmään kuuluu, niin meidän porukka on aika lailla siinä, tullaan sitten perässä joidenkin tuhansien tilaajamäärien kanssa siellä, mutta sit sinne hukkuu se pieni ja muutaman 10-100 tilaajan kanavia sinne massaan ja ne ei ikävä kyllä välttämättä sieltä ponnahda esiin, niin mä ajattelin silleenkin tuoda tätä meidän genreä ja yhteisöllisyyttä lisää, niin nostetaan sieltä niitä pieniä kanavia myös teidän näkyville. Ja tosissaan toi kanavajäsenyys perustuu ihan puhtaasti vapaaehtoisuuteen, että nämä päävideot tulee edelleen olemaan täällä näin ihan kaiken kansan nähtävissä, että tää on oikeastaan vaan teille tosi faneille, jotka oikeasti haluatte tukea Kelo ja Luonnosta -kanavaa ja jokainen pennin lati, mitä sieltäkin tulee, niin tulee erinäisiin varusteisiin ja kamerahommiin ja mahdollisiin uusiin tietokonehankintoihin editointia varten ja kaikkeen, mikä pyörii tämän Kelo ja Luonnosta -kuvion ympärilleen. Se on ehkä tällä hetkellä nyt sitten se paras tapa tukea Kelo ja Luonnosta -kanavan toimintaa. Toinen on edelleen jokaisen videon siellä kuvauksesta löydät niitä affiliate-linkkejä, eli sieltä kun meet Partioaittaa tai Skandinaavien Outdoorsia tai matkavarusteen sivuille ja teet sen linkin kautta, yleislinkin kautta oston, niin mä saan siitä pienen komission ja sit vähän isomman komission, jos näet sen listan siellä, mitä varusteita mulla on käytössä ja sä meet sen täsmällisen linkin kautta, jonkun tietyn varusteen kautta sinne ja ostat sen, niin siitä tulee vähän isompikin komissio sulle. Mut ne on aika lailla se paras tapa rahallisesti tukea Kelo ja Luonnosta -kanavaa. Paras tapahan tietysti on tukea tykkäämällä videoista, eli lyömällä yläpeukkua ja kommentoimalla joka video mahdollisimman paljon, koska silloin se YouTuben algoritmi rupeaa toimimaan ja se suosittelee näitä munkin videoita sitten kaikille potentiaalisille retkeilystä kiinnostuneille ihmisille, niin se on se paras tapa niin kuin pienimuotoisesti aina jelpata. Mä oon vähän laiska aina ollut pyytämään teitä tilaamaan tätä kanavaa tai tykkäilemään näistä videoista. Se on, ei ole jotenkaan mun tyylistä sellainen niiden pyytely, niin tälleen kerran 100 vuodessa voi tällaista pientä pyytöä laittaa. Eli jos tästäkin videosta tykkäät, niin tykkäät siitä yläpeukkua ja totta kai alapeukkuakin, jos et tykkää. Niitä ei vaan kukaan enää YouTubessa näe, kun ne poistettiin näkymät, monta alapeukkua on saanut. Ja sitten paljon kommentteja tonne kommenttikenttään ja ei muuta kuin homma jatkuu.
Meillä aika silmeisesti kahvikin ole valmis. Kuuluis vähän sen suuntaista ääntelyä täältä. Muuta kuin porot perää ja kahvin juonti. Hyvin lämmittää tää tuli tälleen. Pysyisköhän se siinä? Joo, hyvin lämmittää nyt tohon. Tääkin on siis kanavasta, niin hohkaa kyllä aika hyvin tota lämpöä takaisin tuo taistelijan viitta. Niin kuin näette, niin keli on aika joulusen harmaa taas. Hauska nähdä. Eletään nyt siis 13. päivää joulukuuta. Tätä menoa taas tää vähänenkin lumimäärä sulaa kyllä sit pois ennen joulua, jos tää jatkuu tällaisina plussakeleen. Mut joo, tän Puolan armeijan taisteluparin sadeviitan kanssa kyllä pitää lähteä tekemään ihan erillinen reissukin nyt tässä lähiaikoina. Eli tosissaan tän alle kyllä just varmasti mahdun nukkumaan tälleen laavumaisena hässäkkänä ja sitten myös siinä kotateltta tai tiipiteltta mallisena. Niitä reissuja on ehdottomasti lähdettävä tekemään. Tää on tuttu monelta Pushcraft-kanavalta, vaikka Svetsvoodilta tai TA Outdoorsilta tai monelta. Nää on ollut todella haluttuja tuotteita ympäri maailmaa ja Varusteleka Suomessa näitä myy, 50 euroa maksaa, mutta ne on ollut iät ja ajat myös loppu, koska kaikki on himonnut ja halunnut näitä. Mä tän omani ostin Pasilta eli El Kärpältä, kiitos vaan Pasille tän myynnistä. Hyvä, että tälle nyt tulee mun kautta sitten käyttöä. Tosin mä ostin tän varmaan jo vuosi sitten, mutta en oo. Ei ole vaan nyt tullut tehtyä tämän kanssa sit reissuja riipparimiehen. Mut joo, mä jatkan nyt tän pizzan mutustelua ja tää nyt oli tällainen vähän lyhyempi video, missä nyt oli lähinnä vaan tarkoitus vähän kerrata tätä kulunutta vuotta 2021 ja kiitos kaikille teille, jotka tosissaan olette uutena tullut mukaan tähän näin ja ne ketkä ei ole vielä tilannut kanavaa tai on uusia katsojia, niin käyhän klikkaamassa sitä tilaa-nappia ja sieltä sitä kellonkuvaa, niin saat aina ilmoituksen kun uutta videota on tullut. Ja sitten sivuttiin vähän tota kaupallisuutta, en taida sen kummallisemmin lähteä noihin kaupallisiin yhteistöihin mukaan, ellei siinä ole sellaista molemmin puolista kunnioitusta yrityksiltä meihin sisällöntuottajia kohtaan ja pitää olla myös tuote, joka oikeasti mua kiinnostaa. En lähde mitään sukkahousuja teille esittelemään. Mut paras tapa tosissaan tukea Kelo ja Luonnosta -kanavaa on tällä hetkellä se, että liityt tuohon Kelo ja Luonnosta -klubiin eli YouTuben kanava jäseneksi. Siellä pääset sitten 2,99 € kuukausihintaa nauttimaan erinäisistä eduista. Eli tällä hetkellä 4 pääkohtaa on aika lailla ne, että mä tuun kanavan jäsenille aina reissuista laittamaan sellaista lyhyttä reissukertomusta joko kuvien tai tekstin tai sitten noitten short-videoiden muodossa. Eli pysytte paremmin sitten kärryillä, mitä on tulossa. Ja kanava jäsenenä totta kai oot erikoisasemassa ja jokainen
kanavajäsenet saa kyllä erikseen kyllä kiitoksen näillä videoilla sitten. Ja kanavajäsenenä pysyt myös paremmin kärryillä, koska lupaan vastata just sulle jokaiseen kommenttiin ja viestiin ja asiaan liittyy, mihin tahansa asiaan liittyvään kirjoitatkin, niin saat kyllä vastauksen. Ja neljäntenä juttuna sitten se Esa suosittelee retkivideota -osio, eli tuun jakamaan sitten myös muiden tubettajien retkivideoita ja miksei myös muitakin Yle Areenalla tai muualla. Älkää kertoko sitten YouTubelle muuten. YouTube ei tykkää, että sen sivuilta mennään pois, niin se saattaa kostaa mulle. Mut myös Yle Areenasta kaikenlaista. Esimerkiksi tällä hetkellä niin Peltsin toinen luontokausi tuli Yle Areenaan, niin kannattaa käydä tsekkaamassa. Oli huikeet 6 jaksoa kyllä siellä. Niin ne 4 pääkohtaa aika lailla kuuluu sitten Kelojen luonnosta -klubin jäsenille. Ja tosissaan sen 2,99 € kuukaudessa menee suoravelotuksella ja sen voi sitten lopettaa koska tahansa haluatte. Mulle tärkeämpää on kuitenkin, että tämä on sellainen yhteisöllinen juttu ja me ollaan yhdessä tässä mukana. Eikä se raha ole niin tärkeä. Ei mitään. Mä rupean nauttimaan näistä pizzoista ja lopuista pannukahveista. Tää on aika lailla tämän vuoden viimeinen video. Eli rauhallista joulun aikaa kaikille ja mukavat vuoden vaihteet. Ja ei muuta kuin kohti vuotta 2022. Oi vitsi. Nähdään taas. Moikka moi.